Ruokaa. Hevosia. Hetkonen. Mä en nukkunut tallella kuin oikein. Oho, tää pesupaikka on vähän siirtynyt. Oho, kierrynyt niin paljon unissani. Ihan sama. Nää nyt voi olla tässä. Ai, en huomannutkaan teitä siellä. Nyt kerron teille asioita, jonka avulla voitte saada teidän unelmien kauneuttarenne itsellenne. No niin, aloitetaan nyt vain. No niin, se pesupaikka nyt siirtyy. Mutta tosiaan, ensimmäinen asia, mikä pitäisi tehdä, niin on se, että katsotte sen teidän oman unelmahevosen, minkä haluaisitte. Odottakas mun tahkeessa mun puhelin. No voi nyt. Okei, mä löysin sen, kenet mä haluan. Ja seuraava asia, mitä pitää tehdä, on katso, se on vanha hevonen, kenestä sä oikein tykkää, se on vähän huono. Niin tee netissä sillain niinku väärennys siitä ja puunaa se sitten vasta oikein hienoksi, kun se tyyppi on tulossa ostamaan sitä, vaikka samana päivänä sitten. Niin joo, kyllä te ymmärrätte. Eikä mun ottaa puhelin pois. Paitsi mennä ottaa kuva mun hepasta letistä. Letti! Missä on? Tuolla. Letti! Okei, mä nyt käyn ottaa se kuvan, niin rauhassa voin ottaa. Wow! No niin, nyt on letistä otettu kuva. No se oli kyllä puunattu. Nyt on letistä otettu kuva. Okei, se on ehkä pikkasen niinku puunattu sitä kuvaa varten, mutta ei se haittaa, koska pitää näyttää kuvia sienolle. Sitten odotetaan, että joku vastaa. Mutta ennen sitä meidän pitää käydä kyllä ottaa noin mun piedit tuolta pois. Että kukaan ei niinku ala epäile, että mä niinku on täällä yötä päivää, että joku tulisi ostaa mun hevosen. Niin, mennään ottaa se pois. Mitä siis mä otan sen pois sillä, että te ette näe, koska vaikea kuvaa. Ja varmaan Elli-tyyliin. Ostaletin, koska mä myin sen 700 €. No ei vaan. Niin monella eurolla, kun mä nyt löydän vaan mun unelmahepan. Ja no se mun unelmaheppa, niin varmaan tulee. Tai se tuli hevosmessuilta tänne. Mutta mä katson silti ne kuvat ja sellainen. No ei nyt oikeesti tullut mistään hevosmessuilta tänne. Mut joo, ihan sama. No nyt otan nää. Au! Nää pois. Ja sitten jos mä löydän paremman, niin mä myyn ton mun vanhan. Mut joo, otan nää pois. Ja tämmösiä haisevia! Tämmösiä patjoja täältä tallille laittaa ja mikä kulisee tuolla. Nyt mulla menee kyllä järki. Jos joskus se menee. Niin nyt se järki meni. Tosiaan, älkää välittäkö mun äskeisestä sekokohtauksesta. Mua vaan ärsytti, koska tallin tikka tippui taas. Tosi miellyttävää. Mutta nyt kun se on tehty, niin mä jään tänne tallille yöksi. Vaikka mulla ei oo siihen lupaa. Mä laitan tähän vaan pelin ja ehkä jonkun satulahuovan. No, katsotaan nyt vaan. Jos ette saa mitään selvää näistä mun hevosten myyntitaidoista, niin ei oo mun ongelma. Te ette vaan on niin hyviä vielä kuin mä. Mut joo, siis mihin mä jäinkään. Toi letti on vähän kakka, mutta katsotaan mulle jotain hevosta ja sitten laitetaan vasta letille hinta, koska sillä ei vielä käynyt sitä myynti-ilmoitusta. Joo. Tämä on 18 €. Okei, nyt on hevonen löydetty. Mä laitan teillekin sen. Mutta joo. Siinä tulee varmaan joku mini-äänitys tai joku sen hinnasta tai jotain, koska se oli äänittänyt se tyyppi sen hinnan. Koska
Joo, et tulisi ihan selkeästi, mutta missä se kamera on tossa. Mutta tosiaan nyt sitten vain nukkumaan. Ja teille tulee se kuva siitä hevosta. Mut joo, mä nukun tässä puisella sohvalla. Pling! Nytkö joku ilmoitus? Ihan sama. Joku taitaa tulla ostamaan leti. Ja sen hintaa mä laitoin tuolla tori.fiissä. Ei tori.fiissä, kun tuolla jossain Facebookin jossain tommosessa. Niin laitoin sen hintaa 8000 €. Koska se hevonen, minkä mä haluan, on 8 tonnia. Niin joo. Niin koskahan se ostaja tulee? Odotetaan tässä nyt hetki vielä. Hei! No morjesta, morjesta! Oliko sä tulossa ostaa lettiä? Mun tytär saa sen omaks, niin tullaan huomenna koiratsastukselle. Ja eikö niin, että hän rakastaa esteitä? Juu, letti on tosi kiltti, mutta kun minä olen kouluratsastaja, niin ei letti mulle oikein sopisi. Silkkaa valetta tämäkin. Juu, okei. No me tullaan huomenna koeratsastukselle. Mikä aika sopisi? No mä laitan tohon lapulle, niin kaikki aikataulut, niin saat siitä sitten itse hällä väliä jonkun niistä ajoista. Mulle sopii kaikki, koska on pari muutakin hevosta. Jes, no okei, katsotaan sitten. No niin, hyvä. Tossa on toi lappu teille vielä. Saat sinne ihan rauhassa katsella ja... Missä sun tytär muuten on? Tää nähdään hän ensin. Täältä mä tuun. Saanko mä oikeesti letin, jos se koeratsastus menee hyvin, äiti? Se on 8 tonnia. No siinä menee sinun synttärilahjarahat ja mummolta saamat joululahjarahat. No joo. Kyllä mä nyt sen tajusin, että mulla menee mummon saamat kouluun. Rahat, mutta... Kyllä niin. Ja siinä menee sitten minun viikkopalkkani kanssa. No niin, ihan sama. Tossa jotain aikoi. Mä valitsen ajan. 12.00, 15.00. Otan tää eka aika. Tää 12.00. Okei. No niin, koiratsastus on täysin ilmainen. Yes sir. Me tullaan sit huomenna 12. Ja letin pitäisi olla silloin kunnossa. Joo, se on. Se on niin nätti. Okei, mennään äiti. Mennään kotiin. Mä haluan mennä nukkumaan. Mä en pysty. No niin, yksi vaihe taas alta pois ja seuraava vaihe. Puunaa se sun hevonen. Sori, tossa tuli vähän joku pitkä kohtaus. Mut ei se haittaa, koska nyt tulee sitten näitä vaiheita lisää. Eli nyt minä puunaan mun hevonen. No niin, tossa toi litti onkin ja mä nyt haen sen tuolta tarhasta. Ja sitten mä menen puunaa sen tohon pesupaikalle tai johonkin. Joo, ja laitan vähän paremmat noi letitykset ja sellain. Mennä se tyhmä aita kiinni. Noin. Mä just tajusin, että ei lettiä tarvitse pestä. Sillä pitää vaan laittaa paremmat letitykset ja ehkä jotkut pintelitkin vois laittaa. Sitten se on ihan hyvä. Mut tarvii vähän enemmän ehkä koko tää hevonen, kun aika laiha. Annetaan sille vähän ylimääräistä ruokaa ja jotain pientä, joo. Nyt on oikeesti kouluhevonen, mutta ehkä me saadaan huomenna se pieni kavaletti hyppäämään. Au. Täällä näin laitetaan letille lettejä. Teille näin. Okei, nyt on valmis. Siis mä vielä letivan tarhaan ja itse asiassa... Tiedätkö mä mitäs sehän Oddorinkaan, kun huomenna siihen tullaan niinku 11 ratsastaa. Ei mulla ole aikaa laittaa lettiä sinne vaiheeskuntaan. No mä laitan poistomyyntiin se Odduri. Se on nyt joku toinen koiratsasta sen tänään. Otetaan vaan toi Oddurin nimi tosta. Hetkone, kuka se Odduri oli tulossa ratsastaa?
Kuka näistä? Milla, Ella vai Elina? Taisi olla Milla. No ei valitettavasti, ei nyt saa. Okei, Letti, mä vien sut tarhaan. Nyt kun se on viety, niin mun pitää miettiä, että minkä riimun mä annasin, koska tämä on mun lempi vihreitä riimua. Mä en kyllä voi antaa. Tähän odottamaan huomista. Seuraan hakureissua. Paitsi mä en osaa koiratsata. No onneksi herää vaan tämmönen akillityheppa. Nyt mä alan nukkumaan. Huomenna aikaisin se koiratsastus. Eikä mun mitään hakea kyllä patja. Mut seuraava vaihe tässä teidän unelmahepan hankkimisessa on seuraavanlainen. Sitten kun se tulee koiratsastamaan sen, niin teidän pitää vaan sanoa, että hänellä on tänään huono päivä, mutta oikeasti hän tykkää esteistä ja sitten menette ja ostatte sen teidän hevosen. Nyt se patja. Hitsin homehtuneita! Tää on ihan hyvä. Se sieltä niin. Ai nyt se on ikkunasta ulos. Viltti. Tän mä haluun. Noin sekin sieltä. Sitten. Voi rähmä. Missä mä kuulostan ihan illille? No joo. Oi. Sitten minäkin vielä täältä näin. Huubiduu. Okei, isä, nyt rauhoitus. Sä et saa kuulostaa Ellille. Ainakaan huomissa koiratsastuksissa. Mä menen ihan pilalle. Patjaa siitä. Viltti. Ihan sama. Punainen viltti nyt vaan päällä ja mun baille tässä huomenna. Aikaisin se koiratsastuskin. Herätys! Kello on jo 12. Vai onko sittenkään? No mä jään nukkua tänne ja sitten huomenna aikaisin aamulla. Jotain, en edes tiedä mitä. Me hyppäsimme ajassa vähän eteenpäin, kun Letin koiratsastus tulee niin. Okei, olkaa valmiin. Menkää vaan! Hyvä, sit mä vähän nostan. Tulkaa. Joo, hyvä. Tuo on ehkä isoin, mitä Letti on mennyt ikinä. Sitten voitte tulla vielä viimeisen. Tää on semmonen este, että Letti ei ehkä ihan välttis halua, mutta no, testatkaa nyt ainakin. Juu, okei. Mä tuun. Ai. Mä silti ostan Letin. Ehkä se on vaan vähän vaikea. Niin on. Treenatkaa vaan. Moi! Näin te saatte tehdä unelmien hepan.